Siellä on vittu hessu äijii. Missä kaupungissa on paras ja missä huonoin tyyli? Otetaan eka paras. Paras varmaan täällä Helsingissä. Helsinki. Espoo. En mä tiedä, varmaan Helsingissä. Helsingissä. Kyllä mä sanoisin Helsingissä kanssa. No paras varmaan Helsinki. Helsinki on paras. Kyllä stadissa on paras tyyli. Ja miksi? Kato tänne, näet sä ketään, kello on huonot vaatteet päällä? Koska täällä on tietysti monta eri laista tyyliä. Se osataan pukautua. Täällä on kaikille aika lailla hyvä tyyli ja näyttää hienolta. Koska tää on vaan iso kaupunki ja täällä on paljon nuoria. Täällä on paljon ihmisiä, kaikki osaa pukeutua. Niinku kaikki trendit on niinku täällä. Jengi vaan osaa pukeutua. Missä kaupungissa on huonoin tyyli? Huonoin varmaan Rovaniemi. En mä tiedä, vähän lantapaikkaa. Vaasassa huonoin. Oot sä ikin kuullut, että siellä olisi joku, kello olisi hyvä tyyli? Lohjalla. Siellä on semmosia landelaisia. Vaikka Vantaa. Mä oon varmaan koskaan nähnyt Vantaa kellään niinku hyviä vaatteet. Kouvolassa. Ei ole vaan hyvä tyyli siellä. Kirkkonummelle. Siellä on liikaa roadeja. Joku Lappipaikka. Joku Rovaniemi, joku tollanen. Siellä on vittu hessu äijii. Mä oon Enon tekijä. Siellä on niin vähän tyyppejä, että ne ehkä tiedäks hiffaa, että miten pukeutuu. Kyllä jossain landelle. Jengi ei vaan panosta. Et se on vaan siitä kiinni.